Mee töihin, Harry! Tässä se keppi! Nyt sulla on keppi! Mulla on mikä? Harrylla ei oo töitä, kun se on itöötön. Hänellä ei oo töitä, kun hän ei oo noita. Kun teillä on kepin, niin te ootte nyt noitia. Mutta työttömiä. Osaatko se edes taikoo, kun sä oot niin noobi? Tervetuloa keijumaan, kaikki! Ja alkakaa keijua! Ihan pihalla noituudessa. Joo. Etkö taju? Nyt opetellaan. Vaikeasti. Uusi vuosi, mennään kaljaa juomaan ja saunomaan. Torilla tavataan. Voi oikeesti ensin huispasta vaan. No niin sit. Pyörryppä ukko. Muistakaa sitten puhdistaa kirjat ukot, kun ootte kirjastossa ja iljaa sit. Ne säännöt ei oo sitten tärkeet. Hei! Unohdit läksyt! Muistahan läksyt, ettei et saa sellekään. Varokaa tota miekkaa, ettei te kuole, hei! No, ette kuollu sitten. Vähän ärsyttävän aikkonen muuten. Tässä ei oo sitten mitään järkeä sitten. Muistakaa tilata jupeski sitten! Kiitos hirveesti, että katoitte. Tässä ei kestänyt niin kauan, mutta kesti aika kauan, vaikka me otettiin pikkuisia taukoja. Mutta, hei.